Yhdysvaltojen talous on jo pitkään kasvanut nopeammin kuin Euroopan, ja siellä firmat tekee paljon enemmän voittoa. Mehän tiedetään maailman suurimmat firmat, ne on pitkälti sieltä Yhdysvalloista. Yksi merkittävä syy tähän on, että Yhdysvallat on vahva liittovaltio, jossa on vähemmän sääntelyä kuin Euroopassa, ja kaupankäynti, bisneksen teko on siellä tuottoisampaa. Mutta nyt kun meillä on eurovaalit, niin tämä liittovaltio on monelle suorastaan kirosana. Ei nyt mitään liittovaltio haluta, me halutaan, että Euroopassa ajetaan Suomen etua. Mikä se Suomen etu sitten oikeasti on? Mun mielestä se on se, että meillä on vahva ihmisoikeudet, oikeusvaltio, puolustusvoimat ja vahva EU neuvottelemassa kauppasopimuksia muiden suurvaltojen kanssa ja takaamassa, että kauppa EUn sisällä sujuu hyvin. Nämä saavutetaan tekemällä EUsta liittovaltio, eli Suomen etu on olla vahvan EU-suurvallan osa. Mutta tässä liittovaltiossa voidaan mennä pahasti pieleen, ja siinä ne kriitikot on oikeassa. Me ei haluta valtavaa sääntelyä kaikkeen mahdolliseen läpi EUn, jota iso liittovaltio tekee. Eli vähemmän sääntelyä, pitää keskittyä olennaiseen. Ihmisoikeudet, puolustuspolitiikka ja kauppapolitiikka. Ja samalla pitää lisätä ehdottomasti suoraa demokratiaa, Euroopan parlamenttia, että ihmiset voi äänestää suoraan sinne, vaikuttaa enemmän, ja että Euroopan presidentti valitaan suoralla kansanvaalilla.